No ehkä niin kuin mukavinta siinä, että pystyy aika paljon vaikuttamaan siihen omaan työhön. Minusta kontiolahdessa uskalletaan kokeilla sitten, että ei aina mennä niin kuin sen mukaan, että miten on menty vuosikymmeniä. Kyllä, tulee tosi paljon kannustusta. Niin kuin innostetaan paljon tekemään ja itse tekemään ratkaisuja. Kunta tarjoaa kyllä niin kuin mahdollisuuksia koulutuksiin tosi hyvinkin. Se ei jää niin kuin työnantajasta kiinni, etteikö voisi kouluttautua. No aika näppärä sijainti minun mielestä, että Joensuu on tuossa ihan pienen automatkan päässä. Et tässä on niin kuin kaikki lähellä. Tässä on palvelut lähellä, mutta myös luontoja. No minä itse tulen Joensuusta ja koen, että se työmatka on parikymmentä kilometriä ihan sopiva. Se auttaa niin kuin aamulla orientoitumaan työhön ja myöskin sitten iltapäivällä illalla niin sitten palaamaan semmoiseen vapaa-aikaan. Työmatka on tosi mukava asia itselle päivässä. Menin sillalle kun nousin, niin siinä aukkee tosi hienot maisemat. Se on kauniilla kelillä niin yksi parhaita hetkiä. Jotenkin se metsä ja se järvi on itselle semmoiset, että jompikumpi, niin täällä työpaikalla on kyllä molemmat. No e-passi on ehkä kaikista tärkein ja semmoinen selkein kaikille. No Kontiolahden kunnan etuna myöskin, että hiihtostadionin latua saa käyttää maksuttomasti. Ja myös meillä on kuntosaleja, joissa sitten voi työntekijät käydä. No joka aamu on ihana lähteä töihin. Tämä meidän porukka täällä on kyllä ihan huippua. Varsinkin me omat työntekijät, niin enemmän me tässä osaisi olla, jos niitä ei olisi. Mulla on tosi hyvät esimieskollegat ja semmoiset ammattitaitoiset ja rennot työkaverit. Ja meillä on semmoinen ilmapiiri, että aina voi kysyä, jos on ongelmia tai huolia tai auttaa sitten toista. Joustoa löytyy paljon ja se on niin just niinpä, että otetta ja annetta, eli joustetta molemmin suuntaan. Meillä on liukuva työaika, että no se antaa esimerkiksi sen mahdollisuuden, että tykkään tulla jo heti 7 töihin. Se mulle käy, joku toinen haluaa ehkä tulla vähän myöhemmin. Mulla on työntekijänä semmoinen fiilis, että mie saan tehdä semmoisella omalla tatsilla. Ja Kontiolahden kunnassa minun mielestä ajatellaan niin kuin ihmistä.